Mitä sä haluaisit tehdä mun kanssa? Mennä juomaan yhtä pirttilöä kahdella pillillä. Tässä on Jonna. Moi. Mun on tärkeetä, että mä saan pitää susta huolta. Satanen ja vartti pelkästä puhumisesta. Onko sulla jotain salattavaa? Eikö kaikilla? Mä tahdon sut. Vaimo. Onko se voisi olla availe tänne? Mikä sua vaivaa? Mikä mua vaivaa? Mä tykkään siitä, että se tietää kaiken, mitä meidän sängyssä tapahtuu. Kaikki menee ihan hyvin, jos vaan rakastaa tarpeeksi. Eiks niin?